Joo, 17.9. kirjasto Linnaan palautus. Piti Tamkiin tää palauttaa eilen. Oli muistilappu päällä ja kaikkia. Meninkin sitten ruokalaan ja unohdin koko jutun. Ja kotona huomasin, että voi perkele. Ja nyt sitten dokumentoin muillekin lievästi muistia vaivasille, että kannattaa aina jättää se ennen kuin menet ruokailuun, että mitäs pitikään tehdä. Joo, vinkkejä elämiseen, kouluun ja opiskeluun ja muuhunkin työelämään kauttani. Ja kuntavaaliehdokas Seppo Lehto hakee yhteislistalle ehdokkaita, oli sitten yliopistolla tai muualla työelämässä. vapaussoturit@gmail.com, mutta tämä on nyt palautettu sitten tänne Tampereen Linnaan, joka tämäkin oli muuttunut siitä, kun on viimeksi käynyt, että ajattelin, että onko ihan väärään paikkaan tullut, mutta täällä on optinen luku ja kirja oli, eikö niin, että se on kuitattu nyt palautetuksi? Siitä ei mitään kuittia jää. Okei, siitä tulee sähköposti. Selvä. Kiitämme. Eli siellä se on se, viittistä tähän puhelimeen sanoa. All right. Ollaan yhteyksissä kuntavaaleissa valkoisen tulevaisuuden merkeissä.